Kauppakamari edistää yritysten kilpailukykyä ja kasvua. Nyt haluamme auttaa PK-yrityksiä hyödyntämään sosiaalisia medioita liiketoiminnassa. Tervetuloa mukaan! Sosiaalinen media, niin periaatteessahan se on vaan sitä vanhaa tapaa ihmisten keskustelua, mitä me ollaan harrastettu kautta aikoina. Se antaa vaan uuden välineen jutella niidenkin ihmisten kanssa, jotka ei ole sua lähellä. Että se laajentaa sitä sun ystäväpiiriä. Ja sitä kautta se antaa sitten niin kuin sitä inputtia paljon enemmän, jota sä et ole aikaisemmin saanut. Ja sitä kautta myöskin semmoiset, niin kuin itse olen huomasta käyttäytymistä huomannut, niin sä saatat kiinnostua ihan uusista jutuista, joita sä et olisi 10 vuotta sitten, niin sä et olisi ikinä huomannutkaan. Ja se tekee sen mielenkiintoiseksi. Ja siellähän on samoja asioita kuin on ollut silloin, kun jos ajatellaan, kun ihmiset ennen vanhaa kommunikoi ja nykyäänkin face to face. Niin sulla on aina niitä niin sanottuja ihmisiä, joihin sä luotat, jonka sana painaa enemmän kuin toisi. Ja se sama ihminen ei välttämättä ei ole se viisas kaikissa asioissa, mutta se voi olla jossain. Joltain kaverilta sä voit kysyä, että mikä on hyvä viini. Toisaalta sä voit kysyä, että mikä auto mun kannattaisi ostaa. Kolmantena sä kysyt, mihin mun kannattaisi matkustaa. Mun mielestä sosiaalinen media antaa mahdollisuuden, että sun kaveripiirissä laajentuu, että sulla on niitä asiantuntijoita entistä enemmän, jota sulla ennen vanhaa ei ole ollut, jolloin sä saat periaatteessa ehkä parempaa tietoa, parempia vinkkejä kuin aikaisemmin. Et itse ainakin olen löytänyt siitä kautta. Ja mun mielestä niin kuin, toi koko, sanotaan, se tekniikka, se järjestelmä, mikä siellä on taustalla, niin se antaa myöskin sitten yritykselle mahdollisuuksia syöttää sellaisia vinkkejä. Et jos mä perustaisin yritykselle Facebook-sivusto, niin se ei olisi pelkästään mun viestejä mun asiasta, vaan mä linkkaisin sinne aika paljon siihen aihealueeseen liittyvää tietoa, jolloin mä rakentaisin siitä sellaisen niin kuin tiedonkeruupaikan, jossa olisi hyvä olo. Mä olisin se tiedon välittäjä, joka on sinänsä mielenkiintoinen mahdollisuus. Ja jos ajatellaan ennen vanhaa, mikä oli mun mielestä mielenkiintoista, kun ajatellaan ihmisten kommunikointia, niin ihmiset ennen vanhaahan tarina muuttui. Se on vanha vitsi, että miten kun pannaan ihmiset kertomaan se sama juttu uudelleen, mitä se loppujen lopuksi on. Nykyään internetin aikana se tarina ei välttämättä enää muutu, vaan se säilyy alkuperäisen, jolloin sen alkuperäisen viestin mahdollisuus viedä sitä asiaa tietyllä tavalla eteenpäin, se säilyy parempana kuin koskaan aikaisemmin, koska sä lähetät sinne suoria linkkejä tiedon alkuperälle. Yhtäkkiä mieleen, joka voi ylläpitää sitä jotain tuotetta tai ehkä brändiä enemmän kuin yhtä tuotetta, niin hengissä pitempään on se, että kun ne ihmiset, jos ne huomaa, että heidät otetaan huomioon, heidän mielipiteensä vaikuttaa, ne kokee, että tuolta mä saan niin kuin vastakaikua. Korkeimman johdon pitäisi vähitellen ruveta tajua sitä, että mikä se asiakas on. Siis korkein johto, harva suomalainen johtaja on tavannut edes 10% asiakkaista. Nyt yhtäkkiä johtajan pitäisi jutella 90% kanssa asiakkaista tai ymmärtää, mitä ne puhuu. Siinä tulee myös se ongelma, mikä meillä on. Ja sitä kautta, kun se johtaja ymmärtää sen, niin se ehkä rupeaa ymmärtämään, että ehkä meidän pitäisi muutenkin tehdä muutakin kuin tätä vanhaa tapaa toimia. Jos te katsotte nyt nämä parhaat yritykset, joissa työskennellään, niin sieltähän nousi pääasiallisesti semmoisia pieniä yrityksiä, joissa on kohtuullisen nuori johto, kohtuullisen ehkä sellainen johto, joka ei ole käynyt sitä normaalia uraporrastusta elämässä, vaan on enemmän ehkä noussut siihen johtoasemaan jollain muilla ansioillaan kuin sillä, että on ollut 23 vuotta tuolla käytävillä notkumassa. Ja sitä kautta ne on noussut. Ne on hyvin vapaita organisaatioita. Siellä johdetaan aika vapaalla tavalla, keskustellaan avoimesti. Ja ne on varmaan sellaisia, jotka on kiinnostunut siitä asiakkaastakin, että kun ne menee asiakkaan luo, niin ne tosiasiallisesti osaa kuunnella.
mä uskon siihen, että kuluttajat pitäisi ottaa mukaan sitä tuotetta kehittää sieltä. Se on niin kuin mieletön voimavara, mitä netti antaa mahdollisuus sulle niin kuin ottaa ihmisiä. Ja siellä on paljon innostuneita ihmisiä. Ihmiset on helvetin innostuneita. Wikipedia on loistava esimerkki siitä. Ilman mitään rahaa on tehty paras tietosanakirja, mitä on ikinä maailmassa ollut, joka päivittyy, eikä tarvi helvetin tavata ikäviä ovelta ovelle myyjiä, jotka myy sitä. Mä veikkaan, että 10 vuotta sitten, jos joku olisi sanonut, että joku voi tehdä tietosanakirja ilman maksamatta siitä mitään, niin hullujen huoneelle olisi viety välittömästi sanottu, että poika meipä vähän lepäilee, että ajatus on hullu. Niin yritykset on ollut helkutin huonoja siinä. Ja jotkut yritykset on niitä esimerkkejä tuolla netissä ja kirjoissa, ja niitä, jotka vie avoimesti ongelmansa nettiin ja kysyy, hei, mitä me tehdään nyt. Mutta niin jos otetaan tämä VR, niin mä veikkaan, että kyllä tuolla meillä on semmoisia insinöörejä tai Lapion keksijöitä, jotka kertois VRlle monta hyvää vinkkiä, miten saadaan junat. Nettihän on noussut jo, siellähän on asiantuntijoita, jota harva suomalainen on noussut vielä asiantuntijaksi, mutta Suomessakin olisi paljon mahdollisuuksia ihmisillä nousta asiantuntijaksi nyt, koska netti antaa sulle mahdollisuuden siitä. Ja susta tulee se niin sanottu mielipidejohtaja sitten tiettyihin asioihin, jonka vinkit saattaa merkata aika paljon. Tai sitten sä voit heittää vaan kysymyksen tonne yhteisöllinen media ja kysyä, että hei, mä oon menossa ensi viikolla Lontooseen, mihin mun kannattaisi mennä yöksi. Saatat sieltä aivan loistavia vinkkejä, sellaisia, joita nämä TripAdvisorit ja muut ei löydäkään. Että mä satuin katsomaan tuossa pari päivää sitten Chris Broganin sivulla, kun se oli pitänyt yhden puheen jossain, ja se sanoi, että kun hän tuli New Yorkin pitämään puhetta Bostonista, niin hän kysyi, että pani vaan tuonne yhteisön median kyselyä, että ei, mihin hänen kannattaisi mennä yöksi, että mikä on mesta, jossa on nuoria luovia tyyppejä, missä ne hengailee nykyään New Yorkissa. Se tuli heti 2 ilmoitusta, että me Roger Smithin hotelliin New Yorkissa. Ja sitten 3. viesti tulikin itse Roger Smith-hotellista, jossa näki selkeästi, että se hotelli seuraa, mitä yhteisössä mediassa tapahtui. Ja otti yhteyttä siihen ja sanoi, että miksi ette tulisi meille, että meillä on tämmöinen blokkareiden erikoishinta. Joka oli taas hienosti, Chris Brogan sanoi sen jälkeen, että niin hänestä tuntuu, että jos hän harrastaisi vaikka sipulisyöntiä, niin niillä olisi varmaan sipulinsyöjienkin erikoistarjous olemassa. On tärkeää, että yritysten pitää tajuta, että tätä ei voi tosiaan lykätä viestintäosastolle ja sanoa, että hoitakaa tai markkinointiosastolle, vaan siihen pitää ottaa avuksi ulkopuolisia resursseja, jotka auttaa sua ja joiden pitää olla helvetin syvällä siellä organisaation bisneksen tekemissä. Niitä ei voi ottaa sinne kokoushuoneeseen kerran kuukaudessa käymään, vaan ne pitää päästää sinne organisaation sisälle.